No niin, nyt on nauhoitus käynnissä ja hienon näköinen kuvaakin oikeastaan näkyy tuo koko setup tommosena tummana tuolla taustalla. Ja no eka kuva on tosiaan nyt otettu ja tosiaan mulla on tämmöinen niinku ajatus yleensä ollut, että 7. kuva on se myyntikuva, että tästä nyt sitten ruvetaan tekemään ja tämä on pikkusen tumma tällä hetkellä. Valkoinen ei ole ihan valkoista, niin kuin näkyy tuolla histogrammissa, niin ollaan pikkusen siitä alhaalla. Miten sä katsot sen, että valkoinen ei ole valkoista? Täällä histogrammissa on tällä tavalla, tuolla on tämmöinen tyhjä kolo tuolla oikeassa reunassa laatikossa, niin se on niin kuin valkoinen. Ja kyllä mä voin tästä niin kuin exposuresta nostaa ja vetää sitä, että se menee sinne reunaan. Että kyllä toi niin kuin ihan kohtuu kelvollinen kuva käsiteltäväksi olisi. Mutta jos me nyt halutaan jotain varmistella, niin mä haluan ensinnäkin varmistella semmoisen, että jos tämä tulee syvättäväksi, niin että olisi terävä reunasta reunaan. Ja nyt 16 aukko alkaa olla pikkusen siinä ja siinä. Toi on jo pikkusen pehmeä, mutta ei toi niin kuin sinänsä kauheasti haittaa. Este se on terävä. Pölyä on ihan hirveästi. Toi pitäisi pestä toi laite, koska tämähän on ihan, no joo. Ja mä siis haluan pitää aukon vähintään tuossa 16, ja nyt niin kuin se terävyysaluehan kannattaisi sijoittaa tohon kohti, koska se olisi 1/3 eessä ja 2/3 takana. Ja mä käyn nyt ainakin sen varmistaa tökkäämällä tällä. Itse asiassa olisi, en tee mitään. Ja oli se eilen, että mainitsin, että se olisi 1/3 se suhteessa rakennus. Joo. Kerrotko sen nyt vielä voisi onko se pystysuunnassa 1/3 vai mitä? Kamera, tässä on niinku tarkennustaso. Kameran kennohan on nyt tässä asennossa. Niin tarkennuspiste, tarkennat johonkin, vaikkapa niitä otetaan muotoissa, niin se kamera näin on näin niin suorassa. Toi on se kuvauspiste. Niin se tarkennustasokin on niin tälleen samassa suunnassa. Kun se kamera käännää sitä, niin tietenkin sekin kääntyy mukana. Ja 1/3 sen etupuolella on niin se terävyysalue ja 2/3 tuo takana. Ja nythän sitten aukosta ja etäisyydestä riippuu se, että kuinka paljon sitä on. Jos me menen tähän ihan lähelle ja tarkennan tuohon lähelle ja pidetään nyt suuren aukon, joku 2,8, 5,6, niin tarkennusalue on niin kuin tuolla. Mä menen samalla objektiivilla tänne näin ja tarkennan tuonne, niin se tarkennusetäisyys niin kuin kasvaa. Tai se syväterävyysalue kasvaa. Okay. Syväterävyysalue kasvaa ja sitä voi koko ajan sillä samalla. 1/3 etupuolella 2/3 takana. Sen takia monesti niin studiossakin yritetään, on 2 syytä studiossa niin rakentaa esimerkiksi henkilökuvaa niin sillä tavalla, että on etäisyyttä tuossa välissä, niin on just tämä näin, että sulla pitäisi olla 1/3 eessä ja 2/3 takana. Varmasti. Mutta ei tätä tarvitse niin silleen, se on niin tuotekuvauksessa, se näkyy kaikkein eniten, varsinkin kun on pienempiä tuotteita, niin tulee pienemmäksi syväterävyys. Ja nyt tuo syväterävyyttähän pystyy niin ihan matemaattisesti niin kattoon, eli voi ladata kännykkään, onkaan se nyt joku DOF-meter tai joku semmoinen ja sinne vaan laitetaan mikä kamera ja mikä optiikka ja että kuvausetäisyys se laskee ja aukko, niin se laskee sen syväterävyysalueen. Aivan. Hyvä. Ja no joo, mutta nyt tää on pikkusen musta tumma. Et mä haluaisin pikkusen lisää, niin mä lisään itse asiassa vaan tehoja tämmöisessä mahdollista. Ja mä laitan tästä 10, mä laitan yhden kokonaisen yleisen kiintiön päällä, koska ei se ole mitään. Ja et mä saan piettyä sen nyt ainakin sen aukon 16. Jos mä haluaisin, että se olisi varmasti terävä tonne noin, niin mä sitten nostaisin vaan aukkoja ja lisäisin tehoa. Ja nyt sitten jos salamalla tekee, niin pystyt lisäämään tehoa, mutta jos auringolla kuvat ei pysty, eli sun pitäisi vaan pidentää valotusaikaa silloin että sais sen niin kuin toimimaan. Ja mä otan nyt ton kuvan. Ei tapahtunut yhtään mitään, eli käytännössä tuolla
Täällä on 8. Joo. Lisään tänne 8-9 laitan ja mä en laita tätä valoa tuohon kiinni, koska mä en halua, että se on optimainen tää vaan. Nyt kun se tulee täältä laajemmalle alueelle, niin se myös on laajempi tää hajavalo täällä ympäristössä, että saan semmoisen tasaisen aikaiseksi. Et silleen niin käytetään noin, ja näytän kotikatsomollekin ja tuonne nauhoitukseen välissä mitä täällä on. Eli tuossa oli vähän tumma toi ensimmäinen, lisättiin tehoa ja nythän se alkaa sieltä niin kuin avautuu ja mä oon ihan tyytyväinen siihen, millä tavalla tuo materiaali tuossa niin kuin näkyy. Eli ensinnäkin toi valkoinen heijastaa jo tohon alas jonkin verran, eli näkyy noin muodot ja nyt mä voin tietenkin kokeilla, että mitä jos siinä kuvan aikana heijastuu ja jotkut tuotteet on semmosia että ne ehkä vaatisikin vähän sitä heijastusta ja mä menen nyt tänne niin kuin sillä tavalla, että mä laitan tämän mahdollisimman tähän lähelle heijastamaan. Ja nyt kun se valo tulee tuolta ylhäältä, niin mä heijastankin vähän niin täältä alhaalta ylöspäin. Näin. Tää on niin kuin perusbiljardia. Ja noin, se on sitten kuvattu. Kuva varmaan. Tuliko jo? Se kuva tuli. Näkeehän se. Joo. Se olisi pahvinen alkuun. No niin onkin joo. Aina pitää jättää joku mahdollisuus. Joo, eli pikkusen niin avasi tuosta edestä, mutta niin kuin tiedätte, niin nuohan nyt olisi avattavissa käsittelylläkin tosi nopeasti, pienet sinne ja päästä vielä säätää sitä. Sitten mä kokeilen, että mitä sanoisi tällainen, jos mä haluaisin avata oikeasti niin kuin enemmän sitä. Mulla on täällä nyt saunan höyrysulkukartonkia ja käännän senkin. Tästähän mä näen, mitä se nyt tulee niin noin. Oliko niin? Onko joku asia meillä oikeasti tässä tietokoneessa niin nopea, että se... Aika nopeasti tulee. Joo. Sillä näkyy se. Joo, tuossa on ilman ja joo, täytyy ruveta käyttää tätä. Mutta joo, siinä pieni nosto on, mutta yllättävän vähäinen kuitenkin. Joo, niin se tekee hajavaloa vähemmän tässä. Kokeilemassa tuon sitten. Nyt mä jätän tuohon näkyviin, niin varmasti tietää, että on kuvassa. Joo, no näin se tuli. Mutta toisaalta taas niin kun ehkä voi olla jopa parempi, en tiedä, katsotaan. Niin kun avata toi että se materiaali. Kyllä. Varjo häviää. Grippi jää. Ja tässä on aika hyvä toi varjo tommonen smoothie toimii kyllä siitä. Sitten se asiakkaan toiveesta tämä tila myös pystyy. Joka kulmassa. Mä rupean rakentelemaan tänne, kun olisi kiva, olisi aamulla kakkoskafea. Tämä on myös parempi. Kaaloska on kiinnittänyt huomiota kautta, onko se jotain sääntöä, jos tuommoinen tuote kuvataan joka kulmasta, niin minkälaisissa inkrementeissä se pyörii, on se 45 vai jotain muuta? Kyllä mä Kyllä sinä tiedät, mitä se tarkoittaa. Ensin pitää tuommoisia. Minä olen tätä hartavalla ja minä tiedän tätä. Se on niitä.
Tämä pystyversio vaatii kyllä todellakin heijastusta, että jopa joko valon tai sitten heijastuksen. Ja katsotaanpa selvittäisikö heijastuksella kuinka pitkälle. Käsikin. Se on yksi konkreettinen askel kohti isompaa tuotteita. Mä just meinasin sanoa, että onpa hyvä päiväkirjaa. Tämä on mahtavaa, kun laitat Wikipediasta tekstit. No joo, tällä hetkellä toi avaus ehkä ei ihan riitä. Eli tuossa oli toi musta versio ja nyt sitten on tommonen niinku avattu tuolla valkoisella heijastimella. Katsotaan, onko tässä niinku mahdollista auttaa sitä tommonen. Tarviiko sitä pitäjää? Mä oon päättänyt selvitä. Selvitä. Katsotaan, kyrs käsiin. No, hyvä. Nythän sinne taas rupesi tulemaan. Eli kyllä sinne niin kuin saa sitä tuolla heijastamallakin, ja kyllähän se tiedetään taas kerran, että homma toimisi niin kuin kotonakin. Mä vähän tässä pyritän sitä, että kotistudiokin olisi mahdollinen. Mutta jos täällä studiossa on, niin miksei. On tuossa valo päälle ja mä laitan tänne vähän vähemmän tehoa ja siellä on toinen. Se on semmoinen penkin päällä semmoinen musta pyöreä. Näin raakaa valoa tuonne. Sitten se tuntuvasta pitisältä muutia teräviä varjoja tuonne taakse, mitä haluan niitä. Haluan vain avata sen etuosan. Itse asiassa jos joku käyttää meidän videota, niin nyt voisi ottaa näytönjaon pois päältä. Eli siellä kun näksyt on, jos Anna-Mari otti meidän kameran työntekijä, niin tuosta kun laittaa jaon pois, niin nyt se näyttää Onko se tämä tässä? Joo, on. Tämä on liikkua sen kanssa, niin johtaa yhteen. Ei sun tarvitse nyt jaon näyttää tätä paikkaa. Ja taas kerran tänne niin kuin tuohon noin. Nyt se varmaan tosi hyvä kuvaa siellä. Siellä kun olette katsomassa. Niin. Niin, sen tämä on aina jotain. Ja nyt tämä viimeisin versio tosiaan ei paljon muutu vielä. Joo. Tehoa pikkusen lisää, eli laitan yhden pykälän kerrallaan ja painan tuosta. Siellä meillä on roskia näköjään. Nythän toi alkaa jo vähän nousta sieltä. Nythän se on aika lailla varjotonkin vielä lisäksi toi. Mut joo, siis periaatteessa niin tässä se, että nämä on tosi hyödylliset ja studiokelpoiset välineet nämä lipput. Tämä on totta tunnu. Se menee ylijäämään. Periaatteessahan tässä voisi kyllä niin vielä, jos haluaisi sitä pintarakennetta ja tuommoista, niin voisi niin ampua semmoisen ihan viiston valon, mutta en mä tiedä, onko tässä semmoista pintarakennetta, mitä tarvitsisi. Kauheasti se kumminkin tulee, että näkyy tuo kahvan repeen. Miten se tuommoisilla tippuilla, niin jos sulla on vaan käsisalama, miten se liian heikko?
siinähän tulee varmaan ongelmaksi sitten se, että jos sulla on tuote, joka on niin tälleen vähän syvällä, että tarvitsit oikeasti aukon 16-22, niin siinä vaiheessa tulee ongelma, mutta sehän sitähän selviää herkkyyttä nostamalla, mutta eihän sitäkään viitti kauheasti loputtomiin. Toki se on hyvää laatuista valoa ja muuta, että varmaan kestää aika, voi kovastikin nostaa herkkyyttä ja että jos käsisalamoilla tekisin, niin yksi mahdollisuus olisi tehdä se useilla väläyksellä. Eli silloin, jos laitat tämän setupin valmiiksi ja ohjausvalon pois päältä ja sitten sulla on lähetin vaikka ihan kädessä ja laitat tästä valottamaan, mitä se nyt se käsisalaman täydellä teholla lataaminen kestää, niin voi varmaan joku 8 sekuntia laittaa. Sitten kun väläyttää heti, kun alkaa odottaa, että se latautuu, väläyttää toisen kerran. Se ei tule ihan me tuplaa, tai siis periaatteessahan siinä on tuplateho, mutta joutuu väläyttelemään usein. Ja joskus aikoinaan, silloin kun noilla palkkikameralla kuvat, niin silloin joutui tekemään sillä tavalla, varsinkin jos oli lähikuvia, koska se ei valohävikkiä se paljas siinä. Mutta että käsisalama silleen, ja periaatteessa tämä voi olla vaikka 2 silleen. Mutta toisaalta taas sitten mä mietin sitä, että jos tuotekuvaa, niin kyllähän tämän pystyisi kuvaamaan ihan vaikka LEDillä tai eihän se ole tuosta kiinni. Sitten kun kameran jalustalla, niin kaikkea pystyy sitten tekemään. Tuossa kun ei ole ongelma, että tuo tausta palaa kukki. Ei se oikeasti palaa tuossa puhkissa, nyt vaan näyttää sitä. Se vaan näyttää. Niin, koska katsoppa se häviää. Kyllähän se voi katsoa, hyvä huomio, se voi muuten olla, että se palaa. Ja täällä ohjelmassahan se näyttää tuossa, että ei se palaa puhki tällä hetkellä, ei se täällä, se vaan tuo kameran, en tiedä mikä siinä on. Se voi olla. Aika lailla just ollaan tuossa, että aukon verran vielä on sävy tuolla takana. Tarkoittaa sitä, että kun sä valotat liian kaksi, niin sitten sieltä häviää sävyt tuolta valkoisesta. Laitan nyt tolleen, että siinä on toi päällä, niin no ei se nyt vieläkään näköjään. Täytyy tarkastaa sen. Niin, joo, siis täältä tuo on se kohta, että sitten kun se menee yli, niin se näyttää tuollaisella punaisella. Mutta tässä on tosi suuri valotusvara näköjään tällä hetkellä. Eli sä painoit tuolta jotakin? Joo, tossa, ja se on periaatteessa kirjaimella U ja tuossa on myös tummien sävyjen, eli näiden rajojen sisäpuolella pitäisi olla. Eli tuossa näyttää punaisena kaikki yli menevät osiot ja ali, mikä menee täysin mustaksi, niin se näyttää tuommoisen sinisellä. Mutta ne pitää laittaa päälle tuolta noin ensin. Koska eikö olekin silmänvaraisesti välillä vähän vaikea katsoa, mulla oli valkea ilmapallo yhdessä kuvissa ja musta ne oli niin kauniit kuvat. Sitten Sanni laittoi sieltä kuvapisteeltä viestiä, että niissä jossain oli valkoinen ilmapallo palannut. Joo, on todella hyvä. Pitää varmaan tuolla katsoa, koska silmällä kun mä sitä näytöltä katsoin, niin se ei näytä sitä, koska se sanoo, että se just näytössä on se valo taustalla, se on vähän erilainen kuin silmä. Joo, kyllä. Eli ehdottomasti pitäisi olla. Noita pitää kannattaa hyödyntää siis. Joo, sillä voi tarkistaa. Niin, tämä sama asia löytyy Photoshopistakin, se on siinä käytännössä Curves-työkalussa. Näkyy se, siellähän sä pystyt laittaa. Ja nythän tämä koko käsittelyprosessi, jos tästä nyt mietitään eteenpäin, niin mehän ei tarvitse tällä hetkellä kauheasti
tehdä niille mitään, että jos me niin kuin valitaan toi kuva ja sitten toi kuva, ai niin kuin tässä, mä en osaa käyttää oikein tätä Lightroomia, sori. Niin, vaikka toi kuva, niin no ei, se on niin hassu näyttää tuossa. Niin tässä nyt kun tämä valkoinen täällä ympärillä, niin kyllähän me saadaan tämä fotarilla niin kuin vaan rajattua pois tuolta toi ylimääräinen valkoinen, ja miksei tässäkin ohjelmassa, ja se kannattaakin tehdä niin, koska nyt sitten jos miettii sitä histogrammia, niin täältä kannattaa rajata pois ne semmoiset sävyalueet, mitkä ei niinku merkkaa tässä ollenkaan mitään. Eikä mä en turhaan käsittele noita harmaita tuolta, mä rajaan tän näin. Mä rajaan tän kuitenkin näin niinku tiukasti täältä, että se menee vaan tuosta ulos, että tänne jäisi vähän niinku ilmaa ympärille ihan sen takia, että mä vaan katkaise tuota varjoa. Ja siis tämän työntää tuohon niinku liian lähelle, niin sitten käy sillä tavalla, kun yrität sitä varjoa käyttää jossakin toisessa, niin siinä onkin lovi siinä alareunassa, että kyllä tuo varjo pitää niinku kokonaan sinne saada. Ja nythän tätä on niinku helpompi käsitellä, kun mä näen sen koko sävyalueen. No tämä on tosi hyvä jo tämmöisenä, että se on vähän huono, kun tämä on niin hyvä sillä tavalla, että nyt tämän niinku käsittelyllisesti me voidaan esimerkiksi tässäkin ohjelmassa varmaan onkohan jo osaisi käyttää, niin on se adjustment brush-systeemi, että mä voisin niin kuin valita tämän esineen ja taustan erikseen ja sitten niin kuin säätää sieltä sävyitä. Sitten jos on semmoinen kuva, että toi valkoinen näyttää vähän niin kuin tukkoselta, vähän likaiselta, niin sit voit niin kuin jo tässä vaiheessa, RAW-vaiheessa sitä avata. Mä käytän itse sitä Britgen ARC:tä niin paljon, että mä en ole oikein tästä keksi sitä nopeasti, mutta maskilla. Joo, mutta kun mä en tiedä, missä se täällä on. Niin. Ei mitään, ei mennä siihen. Ympyrä. Niin, Instagramin lapulla siinä on sellaista laastaria, mutta siitä. No onhan täällä samat, juuri sama. Eli mä voin täältä valita esimerkiksi backgroundin, tämä automaattisesti sen hakee noin. Ja nyt, niin se näköjään otti, mutta mä pystyn täältä nyt niin kuin säätämään sitten, että kuinka paljon sitä tai millä tavalla se tausta toimii. Tämä on tosi hyvä niin kuin uusi juttu tässä. Mutta tosiaan tässä ei ole niin paljon säädettävää, että se oli. No nyt mä säädin Exposurella, mutta tosiaan tässä voisi tehdä sillä tavalla, että lähtisi valentamaan vaan highlightteja. Aika niin kuin selkeä juttu, niin silloin toi varjo jää niin kuin olemaan. Ja tosiaan niin kuin, kohta sitten katsotaan tuossa, että miten toi varjo niin kuin voi siirtää. Että jos me vaihdetaan tähän alustaksi vaikka joku, mikä se nyt voisi olla kiikareille sopiva vaalea kivipinta tai joku muu, niin toi varjon saa niin kuin sinne myös mukaan. Se on ihan. Pikku kommentti. Joo. Sehän voisi ottaa fullscreenin se näkyy. Pikkasen se on kanssa. Joo, senhän voisi laittaa. Ja eikä siinä. Nyt me ollaan niin kuin tehty peruskuvat tuosta. Ja nyt tietenkin, jos tämmöinen oikeasti nettikauppaan kuvataan, niin sitten pitäisi niin katsoa, että mitä kaikkea pitäisi kuvata, ja että tähän kuuluu sellaiset tupit, että nekin pitäisi näkyä. Ja sillä tavalla, mutta tähän niin kuin kaikki kannattaa tehdä tuossa samassa alustossa, että pitää jopa kuvakulma samana, niin vaikka zoomailla tai jotain muuta, että saa ne pienemmät yksityiskohdat sieltä näkyviin. No sitten silloinkin on varmaan jo puolitoista. Tällä hetkellä on 2405. Ei. Mä veikkasin, että nyt ollaan aika lailla 70. Ai niin, se oli kuitenkin niin kauan. Joo.
70 ja 85 välillä, niin olisiko 81,5. Kuinka paljon polttoainetta vaikuttaa siihen rakennukseen? Sehän vaikuttaa. Laajakulmainen objektiivi syväterävyyslulla on enemmän objektiivissa. Verrataan siihen niin etäisyyteen. Joo, ja laajakulmaisessahan se etäisyyskään ei niin kauan. Mä sanoisin, että tuossa niin metristä eteenpäin, niin metri kuin laajakulman laajuudessa. Parhaimmillaan tuommoinen niin esimerkiksi Kalansillan objektiivi, niin jostain kesken kirkkaalla päivänä sun on mahdollinen vielä saa kuvaus syväterävyydessä. Sen voi tarkentaa johonkin 1,5 metriä, jotka kuvaillaan aina. Sillä tavalla niin laajakulmainen. Mutta sitten taas niin kuin mä tuossa mietin, että pitäisikö mulla olla niin kuin vielä pidempänä toi putki tässä pystyversiossa. Valkoversiossa toi objektiivi ei vääristänyt just yhtään, eikä se vääristä näköjään tuossa tässäkään nyt, kun ollaan siellä 80 millissä. Tämmöinen, joka on tämmöinen pystyasentoinen, niin tässä jos laajakulmaisella menee ottaa, niin sehän käytännössä pikkusen vääristää. Eli nythän nämä niin kuin tälleen hajoaa tuonne, mä nyt en päässyt lähemmäs tuohon noin, mutta niin kuin kyllä sillä on merkitystä ja kyllähän yleensä niin kuin kuvataan 70 sinne 135, no siinä välillä aika monesti niin kuin nämä studiokuvat, koska silloin tuotteet ja tuommoiset niin kuin just tuotekuvauksessa niin mittasuhteet on kohdillaan. Sekin on tärkeää, jos mun on valkoisella pohjalla oleva tuote ei mitään mihin verrata, minkä kokoinen se oikeasti on. Niin jotain edes pystyy sillä tekemään, että pitää neutraalina sen kuvaa. Mutta sitten on tietenkin tilanteita, että asiakas haluaa, että meillä on mahtipontiset kiikarit, sitten kuvataan niin kuin niin kuvataan ala 15 ja laajakulmaisella objektiivilla. Näin. Nyt on tosi mahtavat ja isot kiikarit. Joo. Minkä sä laitat sen? Mä laitan sinne 24, mikä tuossa on, niin se laaja ihan vaan, että tulisi mahdollisimman paljon eroa. Mutta tuon kanssa saa olla niin kuin tietenkin tarkka. No nythän tätä täytyy kuvaamaan ihan toisella tavalla. Itse asiassa jatketaan. Tästä. Sama setupi otatko pois sen lipsun siitä? Tulee täydellinen kiikari. Niin, tulee. Kyllä tänään kuvataan tuo kiikari silleen, että se on värivahdassa. Tää on kyllä. Niin, miten se tekisi, jos pitäisi olla valkoinen kuva ja täällähän on nyt tämmöinen musta ikävä rantu. Vaihtoehdot on siinä, että meillä olisi niin sanottu isohorisontti, eli tästä niin nostettaisiin tämmöinen kartonki tai mikä se nyt sitten onkaan. Ja niitä on semmoisia kuvauspöytiäkin, joka on semmoinen niin kaari tällä tavalla. Ja se on yleensä semmoista valkoista fleksiä, jotta sä voit valaista sen niin kuin alhaalta. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että kun alhaalta valaista on täysin varjoton. Pystyn niin laittamaan tänne valoon, niin varjoa ei ollenkaan. Ja joo, laitan vaan Ruksista niin, että se näkyisi toi setup. Noin. Ja niin, miten niin ratkaisisin? Ja yksi vaihtoehto on tosiaan, jos halutaan se kaareva, niin meillä on se
mikä Pipsa toi mulle sen valkoisen. Älä vielä liiku. Ei tulpaa ylimääräistä askelta. Joo, kyllä. Niin voisin laittaa sen tähän. Näin Plexin ongelmahan on se, että se kiinni. Toki se ei välttämättä aina ole ongelma, vaan se on se ehkä mitä voidaan halutakin niin, että tuo heijastus tulee tuohon alle. Mutta se, että mä saisin niinku tyhjäksi ton taustan, mä pääsen vaan aika lähelle. Ei ole kauheasti mahdollista, että mä saisin sen ihan kokonaan pois. Oikeastaan ainoa mahdollisuus saada ihan kokonaan pois, mulla on tässä isompi valkoinen, joka menee tuolta ulos. Mulla on täällä tuolla takana, niin periaatteessa taustana, ja mä oon valaissut sen taustan, niin kuin kohta tehdäänkin. Niin. Laitetaan tuo lamppu niin, että se valaisee sen taustan, ja sitten toinen lamppu niin, että se valaisee tämän tuotteen, jolloin mä pyrin tekemään niin, että se olisi epäterävällä alueella toi sauvakohta. Silloin se niinku hukkuu sinne ja se on helpompi jopa niinku käsitellä. Ja kun toi on valaistu, niin se valaisee myös sitä valkoista osaa tuolta noin, että se menee niinku aika utuiseksi. Ja se olisi niinku se yksi ratkaisu. Toinen ratkaisu on tosiaan sitten se plexi, ja siinähän on mahdollisuus niin, että se on tämmöinen aika pitkä plexi, niin se vähän vielä taittuu ulospäin, niin se sinne ei jää semmoista niin terävää reunaa, ja sitten kun se pidetään niin sillä terävyysodan ulkopuolella, niin silloin se niin menee pehmeämmäksi. Niin voitaisiin mennä suoraan siihen. Ja nyt laitetaan sellainen plexi, jossa on sellainen sininen kaulukka toisella puolella. Otetaan se kaulukka. Tällä on aina ollut sitä kuvauspöytää, missä olisi sellainen valkoinen kaara. Ei ole enää. Ja syy on se, että se on niin kuin filmiajan tuote. Se juttu, eli mä tarkoitan siis sitä, että piti varmistella tommosia asioita, että mä saisin niin täysin valkoisen kaaren sinne taakse. Sitten siinä on toinen ongelma se, että vaikka nämä on näin iso studio, niin tämä on koko ajan niin taas täynnä tavallaan. No joo, mä kyllä muistan, kun se olisi aina tehnyt sitä kyllä silloin. Joo, otetaan vielä. Oli se semmoinen joku desimaali ja tiputettiin sinne. Ammuttiin silloin alhaalla päin. Joo. Niin, eli että se on täällä pyörii, niin se on tosi pienellä tuolla. Ja sehän on usein tuolla muodossa. Joo. Ainoa että mä voin vielä näyttää sen, niin on sellainen peli, on nostaa sen itse. Nyt on mahtavaa, kun on ihan täydellistä. No niin. No niin, voisi ne silti olla kaikenlaista. Meillä on täällä harmaa pöytä alueen, eli tämä kannattis laittaa valkoiseksi, mutta nyt meillä ei ole sitä valkoista kovin nätisti. Toi on tämmöisen läpinäkyvää kalvoa. ei se ole riippukannasta. Sekin näkyy niin kuin läpi ja me tarvitaan sitä. Sitten katsotaan. Kiitoksia. Mitä sitten seuraavaksi? Varaston. Sen verran, että se on tutkimuksena valtainen. Tällä hetkellä toin tuossa äsken toisen pöydän, että laitetaan kohta niin, että 2 pöydää tähän näkyy väliin, niin voidaan auta sitten. Sitten, missä meidän kiikka? Mä laitan nyt tuohon aika niin eteen lähelle. Nyt kun tähän tulee niin heijastus tuohon alas ja mä jonkin verran haluan sitä, että mä menen semmoiselle korkeudelle, että en tarvitse sitä kauheasti korkeutta edes muuttaa ja se pikkusen näkyy tuossa noin ja varmistan, että mä oon semmoisella etäisyydellä tarkentaa ja tällä hetkellä. No niin. Ja noin ja että se
Tohtokin on hereillä. Ja nyt mä lähden kiertämään. Kannattaa pitää koko ajan kännykkä taskussa, koska tässä tulee niin paljon lasten niin. Ja täällä on nyt pientä joogaa, missä mä oon jos mä joogan oikein ymmärrän. Parhaimmillaan. Pysyykö se noin vai ei oikeasti. Jaha, mitäs tuolla on? No ei nyt siellä on pieni väli tuolla on se on nyt tälleen näin ja noin. Ja mä lähden tekemään ensin tähän semmoisen, että sammutan tuon päävalon pois ja yritän katsoa, saanko mä tuon taustan epäterveelle alueelle. Ja kyllähän se varmaan onnistuu, vaikka mulla on tässä laajakulmainen objektiivi tällä hetkellä käytössä, niin kyllähän se varmaan onnistuu. Mä haluaisin, että se syväterveysalue olisi tässä. Että toi menisi niin epäterveelle alueelle. Tämä jaha, missäs me nyt ollaan? Missäs meidän Lightroomia olisi täällä? Niin, mitäs asetuksia mä täältä nyt sitten laittasin? Mä tiputan apeturea nyt tuolta tai aukkoa tonne, kokeillaan tuolla aukolla 8. Ja ai niin joo, kiitos. Joo. Tämä on niinku tetheröinti, kun googlettelen. Mikä kamera sulla on? Joo, onko sulla Lightroomia? Joo, nyt sitten sulla ei oikeastaan tarvitse kuin johto siihen väliin, niin kaikki toimii. Googletat, että Canon R6 tai mikä R se onkaan ja Tether Lightroom, niin kaikki tulee sille. Ja tällä hetkellä en ole ihan tyytyväinen, mutta melkein tyytyväinen. Eli ensinnäkin nyt tuo tausta on pikkusen liian kirkas. Eli se menee nyt silleen puhki ja mitä mä voisin tehdä, niin mä voin joko pienentää tai suurentaa aukkoa, mutta mä haluan ehkä tarkastella vähän että riittääkö terävyysalue tällä aukolla 8 ja näyttäisi riittävän. Katsotaanpa mitä, jos mä nostan yhden aukon enemmän, eli aukko on 11, pikkusen tummempi, noin, ja edelleen, nyt siellä näkyy tämmöinen ihan hiuksen hieno toi ääriviiva. Mutta mikä tästä tuli parempaa, niin on se, että toi ei syö tätä ääriviivaa kovin paljon. Eli mun ehkä kannattaisi muuttaa hotspotti jonnekin muualle kohta. Mä yrittäisin saada se tänne niin kuin alas ennemminkin kuin tuonne ylös. Tuossa edellisessä kuvassahan niin näkyy, kun se menee yli toi valo, niin se syö täältä jo ääriviivaa aika lailla pois. Eli me on se ei ole meidän tarkoitus. Ja hotspotti alemmas, eli mitenköhän se onnistus? Onnistuisiko se silleen, että toisin tätä vaan ja kääntäisin tämä tuommoinen nuo osoittaa tuonne alaspäin. Jännitys tiivistyy. No vähän muutoksia, mutta ei kovin paljon. Eli edelleen toi kohta on niin kuin ehkä vähän huono. Täytyyköhän mun tehdä sitten niin, että kyllä palo alaspäin. Nyt mä teen vaan taustaa ja sen takia on jättänyt tuon päävalon tuolta pois, että se ei sitä tähän ei saa alemmas, joten tehdään tämmöinen. Ei ole mitään muokkaita siellä
siellä, että sitten se viimeinen vaihtoehto on laittaa siihen se kupu, joka rajaisi vähän, mutta noin, nyt mä alan olla jo melko tyytyväinen, että ei toi varmaan enää siellä haittaa, eikä oikeastaan ole ollenkaan sitä kynnystä. Taustaan on tyytyväinen. Nyt sitten seuraava vaihe on se, mitä voisin tuon kisauteen. Joo. Mutta kun me tehdään kotikäänsiä tässä näillä hetkellä, niin mä laitan tän ja mä voin tähänkin sitten oliko jossakin vielä siinä. Ja tuonne toiselle puolelle. Niin, kun kerran satuit siihen. Saattaa olla, että mä tarviin apua. Miten se kiertää täällä kaikkea. On tosi kätevää, että joudut kiertää tuossa. Mikä voisi mennä vikaan? Niin, laitetaan tää valo tähän. Tässä on nyt semmoinen, että mä itse asiassa vähän niin kuin väärällä puolella. Mä haluaisin tämän valon tälle puolelle, koska tämä on noin päin. Ja nyt kun se fokusteksti on tällä puolella, niin asiakas ei halua semmoista. Sen mun pitäisi heikota tänne näin ja laittaa tuohon se valo. Mutta kun meillä on täällä tämmöinen opetustilanne vaan ja ei tässä sen kummempaa näin. Ja palaan tähän näin. Eli taas, mä tykkään itse käyttää aika paljon tämmöistä niinku suoraan ylhäänsä tulevaa valoa sen takia, että varjot on aika neutraalit. Niinku ei tarvitse niiden varjojen kanssa niin kauheasti pelailla, varsinkin kun on tälleen niin valkoista alustaa ja muuta. Ja mä nyt laitan tämän taas kerran vähän tänne kauemmas, että se ei kuitenkaan johtaa tuohon kuvaan. Noin. Ja sitten tähän tulisi tänne näin. Ja nyt mä joko käyttäisin lankalaudasin, eikö vitkaa tästä pyytäisin jotain pitää. Tai lautasemaan kameran. Onko se säätötampu? Kokeillaan, että mitä sinne tulee. Tämä voi laskea tähän oikeastaan aika alas taas kerran. Että kokeillaan. Siinä on 2 sekunnin viive. Onko se nyt tuoda taas? Näkyy aivan kaikki. Joo. Sori. Se, en mä tiedä. Se meni nyt siihen tuossa on nyt jako päällä. Ja niin, mutta meillä on täällä tämmöinen ylivalottamisen problema käynnissä, kun tuli niin kuin lisää valoa ja nyt toi valo valaisee myös tuota taustaa. Eli tähän vaan tuli nyt niin kuin enemmän valoa ja mitkä ne vaihtoehdot on, niin mitä on tehon tiputtunut vaihtoehdot. Ja no en jännä sitä niin tunnista. Onko se kanava nyt oikein? Muuttiko se? Pysy jotenkin. No laitettaisiin, oikeastaan sinnehän me ei kauheasti tarvitsisi muuttaa, mutta muutetaan vähän. Eli laitetaan tuonne 9 oli, niin laitetaan 8,5. Ja täällä on 8,3, nyt oli vaan tuossa, joten me pikkusen tiputaan, mutta ei kovin paljon, koska tuo tuote kuitenkin niin ehkä tuli aika lailla. Mä tiputan nyt sen puoliaukkoon tai puoliyksikköä, mitä tuossa on ja sitten me mennään takaisin tähän. Tämä on tälleen aika hidasta, mutta kyllähän tämä niin sitten kun tässä on useampia tuotteita kuvaa niin, ja tekee vaan suoraan setapin, niin edelleen toi on tällaiset taustastakin, mutta on vähän kuitenkin. Laitan taas 5 pykälää sitä taustasta. Niin
sitten se on hauska se, että sehän niin kuin, tähän niin kuin, tulee se ääriviiva tonne noin. Ja sitten tässä kun toi diffukangassahan on tommonen, että siinä on niinku kudottu Niin se tulee näin. siitä. Niin, tulee tuo Joo, risti siitä. joo. Sehän näkyy silmälläkin. Tommonen, että tuo on huono puoli. Tämmöisessä kiristetyssä diffukan kanssa, mutta mä sanoisin niin, että mä menisin varmaan itse tällä versiolla tästä tuolla edellisellä ja sitten highlightista tiputtaa, että meillä nyt tulee tämä ongelma, että se on siellä koko ajan. Mä nyt en tiedä, mikä se ratkaisu olisi. Se voisi olla se ratkaisu se, että me veisi kauemmas tuota valoa ja sitten vaan tehoa lisää niin se tasaantuisi siitä että Nyt kamerat ottaa kauemmaksi suuhun. Niin, no itse asiassa tuohon johtuu siitä, että se näkyy se tästä kamerasta toi risti. Menen tuohon samaan. Ja tämä oli laajempuumaisuus tässä nyt vähän aiheutti probleemia. Katsotaan tästä. Tämä tuosta näkyy, mutta nyt siinä näkyy vaan sitten semmoinen yksi rantu. Ja niin sitten. Ja vein valoa kauemmas, me joku lisää tehoa. Tämä on niin yksi konsti myös hallita sitä kirkkautta noissa valoissa. Vähän kauemmas lähellä. silloin kun sillä ei ole merkitystä sillä etäisyydellä. Katsotaanpa mihin ollaan nyt päädytty. Eli päädytty siihen, että mihin me ollaan tässä silmällä sitten. Joo, siihen tuli toinen ykkönen tuohon. Laittoi silmälasin päähän, niin se oli äsken Aperture 1, että se on 11. Mielenkiintoista. Ai niin, meillä ei ole tuossa eessä mitään. Nyt se on tuolla noin. Joo. Ja sitä paitsi siellä on taas tuo. Tähän säätämiseen tähän. Ei piti olla tässä vaiheessa, vaan ainakin 3. Nyt ei näy ainakaan se. Tuo ei näy. Joo, mutta mä väitän, että tuo ei ole enää niin kuin suuri probleema ollenkaan. Itse asiassa se ei ole edes tuossa kuvassa. Ei ole tasainen tuo tausta. Mä menisin tällä versiolla. Joo. Kyllä. Otetaan tuolta tuo pois, niin sitä ei näy. Nyt ei olekaan. Ei niin. Kyllä se syö vähän tuosta yläreunasta, eli niin. Pitäisi kaivaa toinen tuolle puolelle, että se olisi. Mutta joo, en mä usko, että meidän tarvitse tänne enempää heroitin käytetä tähän tätä koko aikaa. Sitten se alaviistosta valon laittaminen, en tiedä tarviiko sitäkään, koska tässä ei se ole varjoja. Jos sen haluaa se varjottaminen, se vain yksinkertaisesti sillä tavalla, että laittaa noin pöydät niin kuin erilleen ja sitten toi pleksi siihen väliin ja alhaalta päin valaisi. Ja nythän tässä pitäisi olla se näkyvissä se kiiltokin, mutta sehän ei juuri näy tällä hetkellä. Ihan vähän näkyy tuossa niin kuin heijastus. Ja jos sen haluaa niin kuin se heijastuksen näkyviin siihen, niin valostahan se on kiinni, eli tätä etuosaa ei valaista niin paljon. Tähän voisi spottimaisemmin valaista, eli tarkoittaisi silloin niin kuin sitä, että jos mä laitan tuohon ja
Nyt kun laitat just se Action Cardiin sen yhden puhun siitä, niin mä muistin semmoista. Niin mä valasin pois sitä heijastusta. Nythän se näkyy siinä. Taustan varjo on aika voimakas, mutta mä nyt haluan vaan näyttää sitä heijastusta siihen. Aha. Noin. Niin nyt me valassa sitä pois, se tulee siihen näkyviin. Tämä vaatisi vähän työskentelyä, täällä on varjoa muuten, että toi kannattaisi tehdä vähän tarkemmin toinen valo. Ok. Aukko on 11. Ja objektiivi on nyt siellä 24. Ja aika on 60 tai 125. Tämä on kun jalustalla kaikki ja salamavaloilla kuvataan, niin pitäisin siellä jossain 60 Ja nyt sitten niin yksi, toi on niin hyvä huomio, että se yksi semmoinen, mikä kannattaa aina joskus, varsinkin jos on kiiltäviä esineitä, niin tehdä testi, että jos mä otan kuvaa ilman salamaa, niin että kaikki nämä tässä olevat valot on päällä, tuleeko mitään? Ja tällä hetkellä ei tule, eli asia on kondiksessa. Mutta sitten esimerkiksi täällä kun on loistettu katossa, ja jos ne on päällä, ja sitten on tässä tämmöinen vaikka joku kiiltävä esine, joka on silleen pyöreä, että ne näkyy heijastuneena tuolla noin, niin sitten se saattaa näkyä se lamppu siellä. Jota niin kannattaa tarkistaa. Ja varsinkin siinä vaiheessa, jos on niin, että teillä on valot ihan pienellä. Nythän meillä on siis kympillä tuo tausta, ja tämäkin on 8, joka tarkoittaa sitä, että minulle tulee tänne tämmöinen yhdistelmä kuin 60 ja 11. Niin sitten jos teillä on aukko jossain vaikka 5,6 ja aika 60, niin kyllä täällä, jos täällä on valot katossa, niin varmaan näkyy. Että niitä kannattaa vähän niin tarkastella, koska kuitenkin idea studiossa on, että annetaan kaikkea. Ja varsinkin kotistudiossahan se on vielä enemmän, siellä sitä valoa ei pääse niin hallitsemaan tilat, ei ole tämmöisiä ikkunattomia tai en tiedä, missä suhteen. Kannattaa vähän niin katsoa. Joskus on sitä halutaan sitä valoa, senkin voi tarkastaa sille, että mä otin vaan pois ja sillä sitten katsottu. Tämä aika tässä rientelee, niin mulla oli tuossa semmoinen kosketinsoitin, jossa tämä sama varjon idea olisi niin kuin tarjolla, mutta myös siellä on sellainen valoefekti, eli siinähän on itsessään niin kuin semmoiset, niin kuin soittimessa on kaikenlaista valohilpikettä, siinä on idea se, että me voitaisiin kuvata niin, että kuvataan pelkät valot ja sitten se tuote erikseen ja yhdistetään fotaarissa. Se on todella nopea ja yksinkertainen tapa. Tehtiinkö me semmoinen? No sitten me tehdään. Joo. Mä oikeasti olen tehnyt tätä tässä koko syksyn ainakin 7 eri ryhmän kanssa, mutta siihen yhtään. Ruvetaan touhuilemaan. Nyt me varmaan katsotaan, että mitä meidän kotikatsomoille näkyy ja kannattaako meidän tallentaa tällä hetkellä tätä näin, niin ei kannata. Ja noin.